Jan Sointu Nordbel Oy:stä. Mitäs täällä tapahtuu? Meillä on tässä tämmönen laite vieressä, että mikäs hanke on menossa? No, me ollaan täällä Lempäälän Vesilahdella asentamassa suojamattoa keskijännitekaapelin ympärille, jotta vältytään mahdollisilta kaapelivaurioilta ja vältytään asennushiekan asentamiselta. Tää on ilmeisesti joku pilotti, eli tätä ei ole aikaisemmin tehty. Joo, Suomessa ei ole aikaisemmin. Tämä on ihan ensimmäinen kerta, kun Suomessa käytetään tätä menetelmää. Ja tämä on nimenomaan juuri Elenian pilotti, jossa Elteli on sitten pääurakoitsijana. Ja me tehdään sitten tämä varsinainen suojamattoasennus. Tässä on monta hyötyä. Asennuksessa monesti saattaa tulla viiltoja kaapeliin. Ja kun siinä on suojamatto ympärillä, niin silloin vältytään mahdollisilta asennuksen aikana tulevilta kaapelivaurioilta. Ja toisaalta sitten tässä on tiettyjä performanssietuja myös, että tämä viilentää kaapelia, koska toi suojamatto imee itsensä kosteutta. Ja niin tietysti silloin, jos se kaapeli ylikuumenee, niin siitä on tiettyjä haittoja sitten varmastikin sähkön siirrolle. Että Sitten yleensä laitetaan, jos ollaan semmoisessa maastossa, että tarvitaan asennushiekkaa, niin nyt me vältytään siltä asennushiekalta. Eli se kaikki niin sanottu rekkasirkus jää pois siitä kohteen ympäriltä. Jos ajatellaan, että me ollaan esimerkiksi tiealueella liikkeellä, niin se niin kuin minimoituu se liikenteelle aiheutuva häiriö sitä kautta, että asennusajat lyhenee huomattavasti, eikä siellä pyöri sitten niitä rekkoja siellä työmaalla. Onko tämä kuinka pitkä projekti, milloin pitäisi olla valmista? No, periaatteessa tämä pitäisi olla ymmärtääkseni marraskuun aikana valmis. Sitä mä en vielä tiedä, että kuinka kauan me ollaan mukana. Et me on niinku tavallaan näytöt tässä kohtaa jo annettu, että miten tämä menetelmä toimii. Että siitä keskustellaan vielä, että tehdäänkö me tämä loppuun vai onko meidän osuus niinku tältä osaa tässä. Et lähinnä oli tarkoitus näyttää, että miten homma toimii. Ja että voidaan myös kohteessa asentaa, ettei tarvitse varikolla tehdä sitä hommaa.